Tällä videolla tutustutaan tiedonhakuun internetistä. Samalla huomioidaan, että löydetty tieto olisi luotettavaa. Internetistä voit hakea tehokkaasti tietoa eri muodoissaan, kuten tekstejä, kuvia ja videoita. Tiedonhaku onnistuu kätevästi internetselaimen avulla niin tietokoneella kuin mobiililaitteellakin. Näihin laitteisiin on yleensä jokin selain valmiiksi asennettuna. Paljon käytettyjä selaimia ovat esimerkiksi Microsoftin Edge-selain ja Googlen Chrome-selain. Edge-selain tekee oletuksena hakuja Bing-hakukoneella. Tässä esimerkissä käytämme Chrome-selainta, jolla voi tehdä helposti tiedonhakua Google-hakukoneella. Käynnistetään ensin laitteen Chrome-selain. Kun valitset Chrome-selaimessa uuden välilehden, saat sinne automaattisesti Googlen hakusivun. Sivulla on nähtävillä Googlen hakurivi, johon voit kirjoittaa tekstiä. Kirjoitetaan hakusana Google-hakukoneen hakuriville. Etsitään tällä kertaa tietoa ilveksestä. Selvitetään, paljonko niitä löytyy Suomesta. Hyviä hakusanoja tässä voisi olla ilveskanta Suomessa. Huomaa, että isoilla ja pienillä kirjaimilla ei ole merkitystä haussa. Suomessa sana kirjoitettiin tässä pienellä alkukirjaimella. Painetaan hakusanojen kirjoittamisen jälkeen Enter-painiketta ja Google suorittaa haun. Googlen suorittamat hakutulokset ilmestyvät näkyville linkkeinä, joista voit valita hakuasi vastaavia kohteita. Linkit vievät sinut sivuille, joissa on hakuusi liittyviä tekstejä, kuvia tai videoita. Koska esimerkkimme ilveksiä koskevan haun oletuksena oli kaikenlainen tieto, eli hakutulosten suodattimena kaikki. Myös hakutuloksissa on sekä tekstejä, kuvia että videoita. Googlen tiedonhakusuodattimilla voit rajata hakutuloksesi esimerkiksi kuviin tästä tai videoihin tästä. Kun klikataan kuvanhakusuodatinta ja saamme tulokseksi ilvekseen liittyviä kuvia. Koska emme tarvitse tässä tiedonhaussa kuvia ilveksestä, palataan takaisin kaikkiin hakutuloksiin valitsemalla suodattimeksi kaikki. Tämän jälkeen valitaan jokin hakutuloksista. Tarkastetaan ensimmäinen tulos. Sivustolta löytyy tietoa Suomessa elävien ilvesten määrästä. Sivun alareunaa silmäilemällä voimme päätellä, että sivun tiedot ovat luotettavia. Kun sivustolta löytyy esimerkiksi yhteystiedot ja tietoja sivun tekijöistä ja ylläpitäjistä, voi sivustolla olevia tietoja pitää luotettavina. Palataan takaisin hakutuloksiin siirtymällä selaimen edelliselle sivulle. Vaikka löytämämme tieto ilvesten määrästä vaikutti luotettavalta, käydään katsomassa myös muita hakumme tuloksena saatuja sivustoja. Tiedon luotettavuus paranee, kun vertaamme eri sivuilta löytyviä tietoja. Valitaan seuraavaksi toinen hakutulos. Sivulta löytyy vastaavaa tietoa ja sivut vaikuttavat luotettavilta. Ilveksiä elää Suomessa vähän alle 2000 yksilöä.